No niin, hei vaan kaikille. Meillä on tässä pieniä teknisiä ongelmia, niin nyt Helmi sitten pelaa tämän esityksen kanssa ja sieltähän se tulikin näkyviin hienosti. Joo. Elikkä meillä on suunnitteilla tänne Seinäjoelle tämmöinen verkkokaupan logistinen keskus ja keskittymä. Ja tämä on Seinäjoki Skynet nimeltään. Voit laittaa seuraava slaidia. Ja ollaan täällä alueella tietysti aina isosti uskallettu unelmoida ja visioida suuresti. Ja Seinäjokihan on tunnetusti ollut tämmöinen logistinen keskittymä täällä läntisessä Suomessa, niin ollaan sitten lähdetty miettimään, että miksipä ei voitaisiin myös olla vaikka verkkokaupan logistinen keskittymä. Ja tuossa niin kuin Leevi sanoi aikaisemmin myöskin, että asioilla on tapana järjestyä ja kaikki tulee kuntoon, niin vähän sillä mentaliteetillä ollaan nyt tästäkin lähdetty sitten etenemään tämän asian kanssa, mutta vahvat perustelut sille löytyy, minkä takia just Seinäjoelle tällainen logistinen keskittymä verkkokaupalle voisi syntyä. Meillähän on todella hyvä sijainti ja sitten tietysti tämä voimakas kasvu ja kehitys täällä kaupungissa tukee myös tätä ajatusta. Ja tämän lisäksi meillä on vahva yritystoimijoiden verkosto täällä myös ja paljon näitä tukkuja vähittäiskaupan toimijoita. Ja kaikella tällähän me pyritään siihen, että me voitaisiin olla entistäkin vetovoimaisempi paikka täällä sekä näille meidän alueen yrityksille että myös sitten vähän kauempaakin alueelta yrityksille. Ja nyt niin kuin esimerkiksi korona-aikana kaikki ollaan todettu, niin tässä joutuu yritykset ja kaikki muutkin toimijat aika nopeasti reagoimaan uusiin tilanteisiin. Ja ollaan sitten mietitty, että myös tämä verkkokauppa voisi olla todellakin tämmöinen uudenlainen kanava muun muassa kivijalkamyymälöille ja tämä voisi elävöittää heidän toimintaa myöskin ja antaa sitten myös uudenlaisia mahdollisuuksia kasvulle. Ja tämmöisessä muuttuvassa maailmassa niin tietysti se on tärkeää aina, että pysytään tässä kehityksen tahdissa mukana. Ja se, että tämä verkkokauppa, niin kuin ollaan kuultu aikaisemminkin, niin perustuu globaaleihin megatrendeihin ja on tärkeää seurata niitä tarkkaan ja pyrkiä sitten löytämään kanavia, millä lailla voidaan vastata niihin uudenlaisiin haasteisiin. Eli Intossa ollaan aina edelläkävijöitä ja pyritään löytämään tässäkin asiassa nyt tämmöisiä aikaansa edellä olevia ratkaisuja. Ja mehän uskalletaan visioida isosti, eli meillä on ihan tämmöinen valtavan suuri unelma siitä, että me voitaisiin joskus saada ihan suorat rahtilennot Kiinasta Seinäjoelle. Ja silloin Seinäjoki voisi toimia uutena porttina sekä tänne Kiinan suurille verkkokauppatoimijoille, niin kuin erityisesti nyt tänne Pohjoismaiden markkinoille, mutta myös muuallekin päin Eurooppaa. Ja voit laittaa seuraavan slaidin. Ja tätä tukee todella hyvin. Oho, nyt menikin edellinen vielä. Eli tätä ajatusta tukee nyt tosi paljon ja hyvinkin nämä keskustelut, mitä me ollaan viime keväästä saakka lähdetty käymään tämmöisen kansainvälisen rahtidrooniyrityksen kanssa, Dronamics-niminen yritys, joka on nyt sijoittumassa Seinäjoelle. Ja siitä kuulette kohta lisää. Meillä on ihan tämän yrityksen edustaja sitten kertomassa vähän heidän suunnitelmistaan. Mutta tämä yritys parhaillaan kehittää tämmöistä miehittämätöntä rahtikonetta, joka pystyy kuljettamaan 350 kiloa rahtia 2500 kilometrin etäisyydelle. Eli tämä on paljon suurempi kone kuin mitä aikaisemmin on tullut meillä ainakaan missään yhteyksissä vastaan. Ja he rakentavat Eurooppaan nyt tällaista rahtilentokenttien logistiikkaverkostoa. Ja me ollaan nyt Suomessa tällä hetkellä ainut lentokenttä, jonka kanssa he on käyneet keskustelua. Ja ajatuksena on, että tammikuussa vuonna 2022 Seinäjoelta alkaisi näiden rahtikoneiden lennot ja minimitavoitteena on 30 lentoa päivässä. Ja tämähän kuulostaa tosi huikealta ja vähän melkein uskomattomaltakin, mutta että kohta saatte vahvistusta asialle, että ihan todenmukaisia nämä suunnitelmat on. Ja tämä tarjoaa tietysti nyt sitten aivan uudenlaisen mahtavan väylän maailmalle ja Euroopan markkinoille nyt erityisesti näille meidän alueen vienti- ja tuontiyrityksille. Ja nyt seuraava. Joo.
Ja se, mitä me Intossa nyt halutaan tehdä tämän asian eteen ja kuinka tätä edistetään, niin meillä on ajatuksena nyt lähteä keräämään yhteen näitä tämän alueen näitä verkkokauppatoimijoita ja lähteä sitten yhdessä myös viemään tätä asiaa eteenpäin, että saataisiin tänne oikeasti syntymään tämmöinen tehokkaampi ja ekologisempi logistinen väylä. Ja tämmöinenhän tietysti tarjoaa näille meidän alueen yrityksille ihan loistavat kasvun mahdollisuudet sitten, ja jos tämä yhdessä tehdään, niin tästä voi syntyä jotakin huikeaa. Eli tämä on meillä tavoitteena, että todellakin yhdessä tehdään Seinäjoesta nyt tämmöinen verkkokaupan logistinen keskittymä tänne, ja tuossa on mun yhteystiedot, muhun voi olla yhteyksissä sitten, jos tämä asia herättää mielenkiintoa ja haluatte kuulla tarkemmin sitten lisää, että miten tähän voisi päästä mukaan, niin olkaa ihmeessä yhteyksissä, ja tänne voi tosiaan laittaa nyt noita kysymyksiäkin vielä, jos sitten vielä jotakin tulee tähän aiheeseen liittyen. Ja voidaan ottaa muutama kysymys vielä ennen kuin sitten päästetään tämä Dronamixilta asiantuntija kertomaan asiasta, mutta että onko siellä kenelläkään tähän liittyen mitään kysymystä? Ei varmaan ole, mutta eli siis tarkennuksena, eli kyseessä on siis niin kuin droonit periaatteessa, eli ehkä monelle on tutumpana juuri nämä niin kuin droonit, joilla kuvataan vaikka videoita tai tämmöisiä, mutta nyt on vähän toisen kokoisista drooneista sitten kyse. No joo, tämä on ihan tämmöinen niin kuin pienen lentokoneen kokoinen kone. Eli ei ole sellainen pikkunen, mikä helposti justiin drone-sanasta tai droonisanasta mielletään, mutta että tässä on todellakin kyse ihan rahtikoneesta, joka pystyy kuljettamaan 350 kiloa rahtia, että vähän suurempaakin tavaraa siellä pystyy liikuttelemaan. Ja itse asiassa. Niin. Tuli tuonne chattiin kysymys, eli millä sähkö vai niin kuin polttoaine, niin millä droneen on tarkoitus lentää? Joo, no siis tästä näitä teknisiä kysymyksiä voi sitten vielä, voidaan ihan suoraan esittää vielä tälle Ivet Vidinovalle, joka tulee kohta kertomaan nyt sitten tarkemmin, mutta tämä ei ole sähkökone, vaan tämä polttoaineella liikkuu, mutta niin voitte jo miettiä kaiken näköistä teknistä kysymystä, jos nyt tulee mieleen, niin kohta saatte sitten päästä kuulemaan ihan tältä oikealta yrityksen henkilöltä. Eli meillä on nyt sitten tämä liiketoiminnan kehitysjohtaja, joka on tässä firmassa, Ivet Vidinova, joka voisi nyt sitten seuraavaksi tässä hypätä lauteille saman tien. Hän puhuu englanniksi nyt tämän oman esityksensä läpi ja ei tulkata sitä, mutta siinä on mukana, tai Ivetillä on hyvät kalvot siellä, niin varmasti pystytte hyvin seuraamaan esitystä, vaikka se onkin englanniksi. Mutta nyt voitaisiin katsoa, että onko Ivet siellä linjoilla. Hi Ivet! Are you able to connect? Yes. Okay, hello. Hi everybody. Yes, nice to see you. You too. Yeah, how are you today? Yes, I'm very good, thank you. Okay. Yeah, so we have been hearing some really interesting background information about online trade and e-commerce, and also a practical example of a local company that has been doing some online trade. We are all really eager now then to hear about your plans and visions for Dronamix, how you plan to establish your presence here in Seinäjoki and what you're aiming to do. And I'm sure there'll be some even maybe technical questions regarding your drone that you are developing. So please, Ivette, welcome to our webinar, and the stage is yours. Thank you, Elizabeth. Thank you very much for the invitation and for having me here today. I'm just going to share with you some slides. I hope you can all see my screen.
Right, so my name is Yvette and I lead the business development at Dronamics. Our company was founded back in 2014 by two brothers, Konstantin and Svilen. Konstantin is our aerospace guy. He studied in the Netherlands in TU Delft and then came back to Bulgaria to found Dronamics. Svilen used to live and work in the US. Now I work quite closely with him on the business side and positioning ourselves on the market, finding partners and so on. We also have some great advisors and investors that back us through the way. We have Andrew Koch, who was heading the Facebook drone program, as well as Roger Crook, who was a formal CEO of DHL Asia, and Stephen from Liège Airport, who's helping us quite a lot with this Droneport project that I'm going to explain to you later on. We're also IATA strategic partner for drones, and we were the first ones. And this is our third year in a row that we're their strategic partner. So our idea started back in 2014 when we saw the Amazon drones and we thought, yeah, great concept, but not everybody lives in a big house with a big yard where all the packages can be dropped. Although people are becoming more and more demanding, they have started to shop more and more online. They do want their deliveries to arrive as quickly as possible. And we really believe that a speed will be a matter of survival for many of those online companies. However, there are rising costs in being in the main city, main centers of commerce. A lot of companies are actually moving outside to the more rural areas. There is massive growing traffic everywhere, and maybe not that much in Europe, but in a lot of countries we've looked at in Asia and Africa, there is massive underdevelopment in the road infrastructure. In terms of the vehicles, airplanes were just never built for e-commerce. They're too big, they're too expensive to produce, too expensive to operate. They mainly serve those big long-haul destinations. They don't go out that much to the rural areas. Where trucks on the other side, they get stuck in traffic, they got stuck between borders. I believe we all remember what happened April, May time this year. So yeah, we really asked ourselves the question, can we do something to deliver at the speed of air and cost of road transportation? And we came up with the Black Swan. This, what you see here, is a quarter scale prototype. We did that back in 2017, primarily for proof of concept, so we are not commercially operating this. It uses an electric engine and it can carry up to 5 kilograms at a distance of about 40 kilometers. The full scale that we're currently in a final stage of assembly is about 16 meter wingspan, 8 meters fuselage, so similar to a Cessna size. It uses a certified Rotax engine. And that allows us to carry a payload of up to 350 kilograms at a distance of 2,500 kilometers. So that would be pretty much all across Europe. We've done absolutely everything in-house, from the design to the manufacturing, the avionics, the operations. So we've really managed to develop a very aerodynamic airplane. As you can see, the wings are actually quite long compared to the body. And that actually gives it more of the glider shape. Thus, we've actually managed to develop a very fuel-efficient aircraft, allowing us not only to bring down the operating costs, but also to cut the emissions. So it's more green than the conventional aircraft. In terms of applications, I told you we started mainly with e-commerce in mind. We've developed the aircraft actually to be quite bulky, so we can fit about 3.5 cubic meters inside. That's roughly about 3 euro pallets. However, throughout the years, we've had many other requests from the pharmaceutical industry for delivery of medicaments, of vaccines.
also from perishables, delivering from the farm to the market. We've been to the biggest flower rose farm in Kenya, and for them actually most of the rotting happens exactly on the way from the farm to the big airport for the international deliveries. We're working with EasyJet on a spare parts delivery project. At the moment, as you know, they're not a cargo airline. However, they do have two big freighters that they're using just to deliver spare parts whenever another one breaks. And with us, they could actually utilize those for passengers. We're also working on a mining site project in Australia, where we can deliver spare parts and supplies to distant mining sites. So, yeah, there are numerous applications, basically. For those that do need to preserve the cool chain, so for pharmaceuticals or perishables, we have also developed those special UODs that can go into the fuselage. They're not just temperature controlled, but they're also pressure controlled, so environment controlled, can say. Basically, what we have is three technologies that we are developing at the same time. We have the drone in the middle. Of course, it's the backbone of our operation, but we're actually looking after those drone port infrastructure as well, so the ground infrastructure, as well as the autopilot, the flight control system, the brain of the operations. In terms of those drone ports, what we need is just small runway, hangar for operations, warehouse, so something that Seina Yoki can actually provide. Those drone ports are strategically located at airports or at seaports, fulfillment centers. So we're really trying to shorten that first mile of the delivery. Then we take care of the middle mile. So that will be drone port to drone port. And then for the last mile, we would work with local couriers or strategic partners to deliver to the marketplace or directly to the customer. So for Seina Yoki, this is roughly where we could reach within the day. Of course, our range gives us even more, so we can fly up to 12 hours. But yeah, within 2 hours, we can serve 2 to 3 hours, we can serve pretty much domestic Finland, then for 4 hours, go out to the whole Scandinavian, and then within 8 hours, cover most of Northern Europe. For example, Liège was mentioned as a very interesting destination. Take us about 8 hours, where currently by truck it requires at least 30 hours, and that's just the drive there. So if we account for all the breaks, the time that the drivers actually have to rest, sleep, and so on, we're looking at probably 4 to 5 days delivery minimum. Our idea is to connect directly routes that haven't been connected before, to open those new markets, new opportunities, and yeah, as I said, just position ourselves somewhere between air and road. In terms of some of those prices, we're looking at initial pricing list, something like that. But yeah, of course, for larger capacities, we are looking to develop special connections and fulfill any requests. So really the question we are asking after COVID is, can you move goods without moving people? And our answer is yes. So feel free to contact me. I would love to hear more from you, Yvette at Drunamics. And if we have time, I'm open to answering your questions even now. Thank you very much. Okay, thank you. That was really interesting to hear more about your future visions and plans regarding also establishing your presence here in Seina Yoki. There is actually one technical question here, and that is, what is the fuel you use for the drone?
Yes, so the Rotax engine, it's very well known. It exists for over 50 years. It's actually also used on the Predator drones, and it flies with gasoline, so normal A95 fuel petrol that you put in your car as well. Okay, thank you. Onko siellä vielä kysymyksiä nyt tulossa? Nyt kannattaa tässä esittää niitä, laittakaa chatilla tulemaan, niin voi nyt sitten suoraan kysyä Ivetiltä. There is also another question here, like where do you want to be in the next 5 years time as a company? So what is your vision? Well, our vision is actually really big. We would like to have many drones flying across Europe, across Asia, Africa. Really, we're not just thinking about the operations, but as you see, we are also the manufacturer, so we're looking after the production. We are talking with a few sites where we can actually have a factory and produce over 1,000 drones a year. So within the next 5 years, I'm hoping that we'll have at least 3,000-4,000 drones flying in the sky and delivering goods every day. Yeah, that sounds like a big dream and vision, and I'm sure you will be able to reach your goal. Thank you. We have your support. Yes, yeah, that's really good. Okay, there is one question also that can our local logistic companies that are offering their services already sign up with you? Yes, of course. So at the moment, even though we're in a final stage of assembly of the drone, we are moving things simultaneously. So we are developing that European drone ports network. At the moment, we have over 30 locations that have signed up, and we're looking to get even more on the list. So we are open to speaking to our customers to actually find out which will be the most desired locations to connect Seinäjoki to, where the demand is going. And yeah, even now we will be looking into actually how we can roll this out and replace their current methods of transportation. Okay, yes, so I think what we will start doing as Into Seinäjoki, so we will be contacting our local companies here and telling about this new gateway that we will be opening up together with you to the European market, so that we can already start working with our local companies. Mm-hmm. Eli kaikki paikalliset yritykset, olkaa vaan yhteyksissä Intoon, niin ruvetaan miettimään sitten yhdessä, että miten viedään näitä asioita eteenpäin. Okay, and there is another question here. You can fly with 350 kilos cargo, but how about size of the package? Drones in pictures look like quite small. How would right. you respond to this? Yeah, so the one that you see in the pictures is actually our quarter scale prototype. So this can fit, yeah, very small package inside. The full scale can fit about 3.5 cubic meters. So that's about 3 Euro pallets. The Euro pallet is about 80 centimeters by 1.20 meter to about a meter height. And then, yeah, it depends on what the packages are inside. You can be shipping small things like phone cases, or you can be shipping bigger one for like spare parts. It really depends on what the parts are. But yeah, rough dimensions, I would say about meter by meter by 4 meters would be like the maximum we can fit inside the aircraft. Joo, eli aika monen kokoista pakettia sinne sopii laittaa, ja nuo kuvat, mitä tuossa esityksessä oli, niin oli prototyypistä kuvia, eli se on yksi neljäsosa siitä todellisesta koosta. Ja ne paketit, mitä sinne mahtuu, niin suurimmillaan voi olla 1x1x4 metriä, ja 3,5 kuutiota sinne mahtuu sitten kerralla kuljetettavaksi, että aika ihan hyvin tavaraa sopii kyllä kyytiin. Olikohan vielä kysymyksiä?
Okay, so do you have any competitors? Well, I wouldn't say they are competitors. There are a few companies that are also developing bigger cargo drones, but we all have very different concepts. A lot of them are actually vertical takeoff and landing, which we believe is going to be very difficult to certify because it's a very new technology. We've done our drone, as you see, fixed wing, something that has proven to the industry to be working. Also, those vertical takeoffs and landing, they're not fuel efficient at all. So we don't see how those drones would actually bring down the cost of air cargo. So it's still something that they're developing. We don't have any more inside information than what is on the internet. But yeah, all the manufacturers are basing their developments on different size of cargo they want to carry, different distances. And so far from what we can see, we're actually the ones that can fly further out. And I would say that's because a lot of them are also trying to have electric engines. So carrying batteries, it's very heavy, and thus you don't have that much space for the cargo, and also they can't go for as long as we can do with the petrol fuel. Okay, well, there seems to be more questions coming in, so we have a few minutes time. One question is, when are electric flying versions coming? Mm-hmm. So electricity is something that we are also looking at, of course. But as I mentioned, just batteries are too heavy at the moment, and we won't be able to succeed to achieve this range that we're trying to at the moment. So until the electrical technologies have actually improved, they've been certified, we'll probably stick with petrol. Okay, and one more question. Who are delivering the goods from the drone ports? Are Dronamics planning to supply a door-to-door logistic operation? Mm-hmm. So we don't really want to get into that first mile, last mile delivery. There are many other companies who are doing that, and they have developed big operations. They're doing this very, very well. So we would rather enter into partnerships with them in order to provide the full product to our customers, the door-to-door delivery. However, we will be quoting the prices they will be giving us, so the packaged price. Okay, thank you so much. And one final question. Why did you choose Seinäjoki? Mm-hmm. Well, we really believe in your vision as well of becoming the e-commerce hub of Finland, and we believe that we can help you do that, especially with connection with Liège Airport, which is already a very big hub for AliExpress and Alibaba, bringing a lot of e-commerce cargo from China to Europe, and then we can do that connection from Europe to Seinäjoki and deliver even among Finland after that. Okay, that sounds wonderful, and thank you so much, Yvette, for your time and for this great presentation. So I think we've run out of time, so I will hand over to Benjamin now. Thank you so much. Thank you.